nopean kapusessa menemään. Mitä sä peät ostaa? Nopea ostamaan juustua, mansikait, leipää ja piimaa. Tegelikult pean minäkin kaupusessa menemään. Mulla on vajaa jahupurki, tomaatteet, lihaa ja kartuleetkin. Okei, lähme Rimi kaupusessa. Lähmäkulkija. Lähme Rimi kaupusessa. Lähmäkulkija. Köökiviljat, marjat ja puuviljat suotushinnalla. Hei, vaata Halloween toonteet. Siellä on korvitsa, kypsäidi ja Halloween kostyyme. Missä tahat Halloweenilla olla? Mä tahan olla zombie, aika sinä. Mä tahan olla Halloweenilla Batman. Hei, mä lähden kiireesti hygieniosakande. Vajan samppooni. Digeri kuulut, mulla on vajaa ostaa tuoletpaperit. Lähemme koos. Kasse oleks hea? Jah, on. Hei, kas saaksit öelda pustmalle ja maasikaid? Hei, maasikat asuvat Riolin numero 3. Kas ne tomaatit näävät pärsket väliä? Ne näivät tukee hallitaan väliä. Aga neet, mis maksavat veidi rohkemmin. On mahedaad ja näävät head väliä. Otamme ne maksavat vain 1 euro rohkeammin. Hei, kas peaksemme ostamaan koostiaineet ahjupasta jaoks? Muidukin, meillä on ainut purustautunut tomaattipulli. Kasvotamme selle. Joo, se on hea. Se on valesuud. Symbol. Oho, mä tulen. Mulla on iso jäätisen järjelle. Kas sulla? Mulla on kova isu jäätisen järjelle. Missä jäätisen maitseet siinä on? Siinä on iiris, sokolad, maasikas, pistaatsia ja vanilja. Otamme pistaatsia. Otamme kyllä. Lähdemme kassase. Tere! Tere! Kassavajat koppi. Ja aita. Ja kas sulla on klientikaarti? Ei ole. Nyt. Suorahas vai kartika? Kartika. Karrika, ja. Okei. 50 eurot. Joo. Kassa sovitsekki. Ja, aita. Ilta päivä jatkuu. Ja, aita sullekaan.